Joo, sehän on perjantai huomenta ja sieltä tuli paketti ovelle. Mitä sieltä tuli? Tuliko sieltä ruokkoa? Tuliko? Sieltä tuli Bruunolle akanata. 13 kilon säkki Saksasta ruokkoa. Suu plussalta tuli semmonen säkki. Sieltä kyllä siltä Suupulusselta suosittelen Tillon, että 15 euroa taitaa olla tämä akanakki halvempaa kuin Ellän kaapassa. 15 euroa sijästää siinä, kun Tillo on Saksasta. Saksasta, että jii. Kello on kohta puoli 11 ja tää kahta tullutko tänne nesteitä ja ottako postissa käymään. Tuota. Nestetä on tosiaan tilannut, niin saa nähdä tullutko ne tänne. Tuota Saksasta tullut no koiran ruuat, niin se on suunnilleen 4 päivää. Sunnuntaina minä tilasin illalla ja ne tuli tänne. No muonantati 4-5 päivää, niin Saksasta tullut ne tullut kotiin vielä asti sitten. Ja YouTubessahan on viime aikoina ja no onpa sillä melkein aina puhuttu siitä, että mikä on YouTuben tilaaja ja yhteisö, mikä se on se tilanne ja näin, niin minä sen ajattelen itse näin, että mulle on ihan sama, että mikä se on se tilaaja ja mitä muut tekee. Mulle on niinku periaatteessa ihan sama, että minkälaisia videoita muut tekee, että kun ei se ole minulta pois. Jos joku työntää vaikka porkkanoita persi sen videolla, niin ei se minulta ole pois. Minusta jokaisen vaan pitäisi keskittyä niihin omien videoihin tekemiseen ja unohtaa, mitä ne muut tekee. Tosiaan niin paljon niitä videoihin tekijät ja YouTube on jakkautunut niin monen osaa. Ja on niin paljon erilaista tekijätä ja näin, niin niitä ei kannata hirveästi miettiä, että mitä muut tekee ja näin. Sanotte, että mullekin on ehdoteltu tuolta sitä ja tätä tuolla liittymistä siihen ja tähän. Ja mutta pottukoirahan on niinku semmonen epeili, että minähän pidän tämän homman niinku ihan omissa käsissä. Minä en työnnä minkäänlaisen sopimuksen tule nimeni työntämään. Sen minä olen päättänyt nyt. Että en niinku minkäänlaisen lappu, minä en ole omaa nimeni laita, että silloin se, koska sen jos mennään tekemään, niin silloin se ei välttämättä ole se homma ennen sun omissa käsissä. Vaan siltä saattaa tulla viesti, että tiedäpä näin ja näin ja näin. Ja siihen semmoiseen minä en kyllä lähde. Että minä teen omia juttujani ja omalle kanavalle just sitä, mitä minä haluan. Että minä en sitä virhettä tiedä, että joku pystyy mulle tulemaan sanomaan, että sinähän tiedät nyt näin. Se on se vihoviimeisin juttu se. Siitähän on sitä Jokirannan koulusta kyselty, että miten se juttu on edennyt. Siinähän oli niin joku kiusoja pyyvely siltä äitiltä jo Antteessa ja näin poispäin. Nythän siellä on hiihtolomaa, että sitä ei tiedä, mutta se äiti sanoi, että ilmeisesti se tyttö siirtyi niin kotiopetukseen. Kotiopetukseen, että se koulu koittaa nyt pestä käteensä tuosta hommasta. Se äitinsä sanoi, että ne on ilmeisesti tehnyt niin paljon virheitä ja niin ne onkin, koska Tuo rehtorihan ei ole ensinnäkään mulle vastannut mistään. Minä olen ystävällisen viestin, monta viestiä sille laittanut ja pyytänyt sitä ystävällisesti vastaamaan ja kertomaan, että itse, että mikä siinä on homman nimi ja näin. Niin tämä rehtori ei vastaa hevon vittuakaan minkäänlaisen viesti, mikä minua ihmetyttää. Että se on kuitenkin koulun rehtori, se helvetin päämies siellä. Niin siltä et saa minkäänlaista vastausta, sinä et saa puhelimella yhteyttä tähän rehtoriin. Kuraattori ei saa yhteyttä, kuraattori ei vastaa viesteihin, niin mitä se nyt se koulun rehtori siellä tekee? Masturboinen maailman ennätettäkö saatana, joku ei niinku kirvelläkään saa yhteen rehtoriin niinku yhteyttä saatana. Pottukoirahan ei niinku perisi anna, että
Minähän tulen tasan tarkkaan niin kauan sille rehtorille sitä viestiä laittamaan, kun sitä rupeaa sitä vastausta niin asiaan tulemaan. Ei se nyt nämmöinen, että sitä vaan käet pestään pois ja annetaan tämmöinen ratkaisu, että kotiopetus nyt. Jokaisella nuorella nyt perkelee oikeus käydä koulua ja turvallisesti koulua ja näin poispäin, että ei vittu mikään koulu oikeesti. Mitä? Joko se tuos alako Brunon päivystysvuoro siellä? Häh? Tuosko sulla on päivystysvuoro ollut siellä? Ovi on täällä kuule Ilikosen selällä. Ilikosen selällä on ovet tuos. Tielläkö oot ollut tuos kuule päivystämässä? Oi hyvänen aika sinun kanssa, Bruno. Mikä siellä on? Mikä? Mikä? No niin, nyt ollaan vittu parvulissa. Leikattaako Bruno kaljus? Mä sillä kylällä tässä ja ei ne tullut nesteet nyt. Neste tälle viikolle, että varmaan ensi viikon alussa sitten. Ja käyvät tuossa vielä Kallen kirppiksellä. Kato ottaa nämä markkinat ensin. Onks täällä mitään? Sillä on rinkeleet. Reikä se on rinkelissä. Siinä on karkkia. Vaaliteltoja näyttää ole. Mitkä nämä? Mitä vittua? Vittu, nämä on tissit. Siinä on kato naasille, niin niillä saa isommat tissit. Ai vittu. Kaikkea sitä joutuu näkemään. Tiellä kulukkis. Kosmopoliita. Supelsin lempilehti. Kuka tuommoisiakin vittu ostaa? Vanha jäi Kosmopoliita. Siinä on Frederikin. Linda. Nämä on näitä pikkulevyjä. Siinä on Tapani kanssa. Ota että nuo. Ota menemään vittu. Linda. Vittu mä vedän sua Linda. Linda. Vittu mä vedän sua Linda. Titi. No niin, teillähän Kalle saatana. Katsotaanpas Kalle tuosta, niin Tapani kanssa ja Frederikki. Vähän liian raju siellä. Veikkasin. Huomenna saatetaan radiossa. Niin monen saakka sulla on lähetys? No alkaa varmaan sen, jos ehkä puolsa jättämään nurkille. Nyt tarvitset vähän sitä materiaalia. Vähän tuosta. Paljon 3? 3 euroa. Ei oo kallit. Yes. Kiitoksia. Mä itse ostin samasta pöydästä Mikko Alataloa, 7 tunnia. Haluatko kuitti? Ei, entä? Noniin. Joo, ei mitään. Kiitos Kalle ja näihin kuviin ja näihin tunne. Tappas sitten Frederikkiä tuosta. Kieleni on kuin Matti Nykänen. Haluatko, että se tekee telemarkit juuri sinun klitorikselle? Ota yhteyttä. Vittu ciao!